pikkuhiljaa saavutaan tänne mestoille päin. Ja tosiaan meinasin nyt tehdä tällaisen sienestysvideon tähän. Niin vähän haaveilin samalla, kun olen haaveillut siitä pyöräilyvideon tekemisestä. Ja molemmat on... Tai siis pyöräilyvideokin on edelleen kesken. No eipä mulla ole kameraakaan ollut vasta kuin viikon verran. Ei voi vaatia liikaa. Mutta joo, tosiaan ollaan pääsemässä tuonne Huudeelle. En viitti ihan koko tienpätkää kuvata, mutta voin sanoa, että jossain täällä Päijät-Hämeen suunnilla ollaan. Niin, näistä sienestyspaikoista oikeastaan, niin piti sanoa, että tämähän se on se tavallaan kaikista tärkein ja ensimmäinen asia, mikä täytyy niin kelata, jos meinaa ruveta sienestelemään tai aloittelee harrastamista. Ja mä voin sanoa omalta osaltani, että mähän silloin nyt jo 8-10 vuotta sitten niin innostuin ihan hirveästi tästä sienestyshommasta. Ja sitten mä tein silloin niin, että iltaisin tai sanotaan töitten jälkeen hyvin monta kertaa, 3-4 kertaa viikossa tuli käyty saamoiltua näitä mettiä täällä lähellä. Tai elin auton johonkin ja siitä sitten semmonen puolentoista tunnin köpöttely siellä metässä paikassa X. Ja nyt sitten kun mä tein sitä silloin aika tosi paljon, niin mä sitten loppupelissä rupesin löytää sieltä niitä hyviä paikkoja. Niin mulla on niitä nyt olemassa tavallaan jäänyt sieltä sitten, että tänä vuonna tai näinä vuosina tää mun sienestäminen on lähinnä semmoista hakemista, tai sanotaan, että niihin paikkoihin ajamista ja sieltä niitten sienien hakemista. Tästä vähän on hävinnyt se sellainen kaikista kiihottavin etsimisen ja löytämisen ilo. Mutta vaikka on hyvä paikka, niin ei sitä tarkoita sitä, että sieltä aina hyvin niitä sieniä löytyy ja ajankohta on tarkka, milloin on satanut ja vuodet on erilaisia. Ja kyllä täytyy sanoa, että just silloin niin 9 vuotta sitten, niin silloin oli tosi hyvä sienivuosi. Sen jälkeen on ollut tommosia tasaisempia sienivuosia. Ja niitä sieniä löytyminen ei ole ollut ollenkaan niin todennäköistä, mutta aina on jotain ämpäriä sattunut. Mutta tää vuosi nyt sitten, eli 2023, niin tämähän on aivan mielipuolisen upea sieni tai sienestäjän vuosi, sienivuosi. Sieniä on aivan pirusti ja noita yleisimpiä, suosituimpia kanttarellia ja sun muuta näitä, niin niitä kasvaa tienposket täynnä suorastaan, jos näin voi sanoa. Että jos tänä vuonna ei ole sieniä löytänyt, niin ehkä sitten voi harrastaa jotain vähän muita juttuja. Välineistö on siinä ja näyttää kyllä nyt aika pro-meiningiltä, kun on kaikki vähän samaa sävyä. Tää on niinku kaikista tärkein juttu, tietenkin. Sieniveitsi, toi harja tekee kaikesta perkaamisesta, putsaamisesta niin paljon helpompaa. Mulla on puukko monestakin syystä. Ehkä mä vaan tykkään kantaa puukkoa, mutta oon mä pari kertaa eksynyt semmoiselle alueelle, missä näyttää villisika tai vastaava möyrineistä maastoa. Ja mä en halua semmoiseen törmätä silleen, että mä oon tän kanssa vaan siellä. Voi olla vähän turvallisuuden maksimointia tai tommoista arkuutta, mutta kyllä meillä on yleensä vähän parempi puukko myös mukana. Mettä itselleni ja äsken sitten vähän sattumalta niitä tuli heräteostoksena sitten otettua tuosta lähikaupasta. Kori aikaisemmin. Mä oon käynyt ämpärillä, mutta kori on oikeasti itse asiassa kyllä hyvä. Mä oon vähän haaveillut pitkään, koska jos sulla on 10 litran ämpäri täynnä ja sitten löytyy lisää vielä sieniä ja sä ahtaat sen aivan täyteen niitä sieniä, niin siinä käy sillä tavalla, että ne alimmaiset siellä rupeaa vettyyn semmoiseksi nuuruseksi, möhräiseksi. Ja tossa ne on vähän laakeampana, siinä ei ole niin korkeakerrosta sitä tavaraa. Ja sitten se vielä hengittää vähän tuolta alapuolelta. Ja mä väittäisin, että toi on se way to go. No niin kuin mä sanoin äsken tuossa videolla, niin mä kiertelin näitä mestoja silloin, etsin hyviä sienipaikkoja, niin silloin kauan sitten, mitä mä valehtelin 9 vuotta, 10 vuotta sitten.
Niin samalla mä kyllä toisaalta niin käytin aika paljon aikaa siihen, että sitten kun mä läin ensimmäisenkin sienen, niin sitten mä rupesin katsoa ja etsimään, että mikä sieni se on. Ja silleen tavallaan tänä päivänä en sitäkään hirveästi jaksa tehdä. Mutta esimerkiksi tää sieni, niin en lähtisi nyt kerää, että tässä on aika iso riski, että se on sitä myrkyllisempää versioa. Ja muutenkin niin nuo lahottajasienet ei ole sellaisia, tai siis kaikki sienethän tietyllä tasolla lahottajasieniä, mutta nuo juurisienet, niin ne ei ole niitä mun ykköskohteita. No mä luulen, että me tänään tulemme löytämään kantarellia. Me tulemme löytämään mustia torvisieniä, suppilovahveroita ja haperoita. Ja molempia haperoita. Elikkä metsähaperoa vai kuusihaperoa, mikä se on. Ja sitten sitä vaaleita versioa. Nyt kyllä maasto muuttuu vauhikkaasti, että tässä kun on käynyt viimeksi viikko pari sitten, muistaakseni viime viikonloppuna en käynyt täällä, niin tää on kyllä lehdet pudonnut merkittävästi ja tää on vaihtanut niin sanotusti muotoaan kertaalleen tämä maisema. Ja sehän tuo kantarellin löytämistä, muutenkin sienien löytämistä, suppilovahvero esimerkiksi löytämistä hankaloittaa kyllä merkittävästi, kun nämä lehdet on täällä seassa. Ruskeat lehteet, eihän tosta erota mitään. Mut kyllä me kohta löydetään. Komea sammal täällä on. Komeeta sammalta ja tosi hienoa kyllä maastoa toisaalta. Täällä on vähän jo sellainen niinku rauhallinen tunnelma, voisi sanoa näin. Kuka pongaa ekana kantarellin? No siellä on yksi, tossa on toinen. Nyt on niin pieniä vielä tässä kohtaa, että en mä noita jaksa lähteä tosta nyt noukkimaan, mutta mä nyt ottaisin tosta kameralle hyvän tunnistuksen, niin siinä kantarelli. Keltavahvero. Ja näitä on tässä enempi. Musta tuntuu, että mä oon tässä samassa kohdassa käynyt aikaisemmin. Mut niin on varmaan joku muukin. Mä jatkan tästä kyllä matkaa tonne sisemmälle metsään. Nyt on oikeastaan niin, että mä otan tosta kyllä tän kaverin jo mukaan. Siinä vieressä taitaa olla toinenkin. Tää on aina, että miten näitä sit kerää tästä, niin mä vähän niinku haluisin olla kärsivällinen ja perkaa nää tässä niinku suoraan kuivurikuntoon. Mutta kyllä siinä yleensä jossain vaiheessa semmoinen laiskuus iskee, että tulee oikastua. Ja sit sitä roskaa menee tohon mukaan. En tiedä miten muut tekee. Mä laitan tästä vaan suoraan kuivuriin. Ja nyt on kyllä niin paljon kuivurissa tälläkin hetkellä itse asiassa kuivumassa sieltä Evon löytöjä, että mulla ei ole tosiaan semmoista varsinaista tarvetta hemmetisti näitä löytää, mutta mä tulin tänne nyt ihastelemaan maistoja ja maisemia ja katsoo, että miten täällä tää syksy etenee. Hyvän näköinen. Ja tälleenhän nää kantarellit tosiaan sitten kasvaa aina vähän täällä sammaleen alla ja osittain päällä. Ja ei mä tommoista huonoa oikein hirveästi kerää. Kyllä ne saa olla semmosia isompia tänä päivänä. Just niin kuin mä sanoin, niin tänä vuonna on ollut
sienivuosi, niin ei tarvi kerää välttämättä ihan jokaista yksilöä. Täällä on joku. Kuka tunnistaa tämän kaverin tossa? Se oli joku. En rouskukaan ollut, mutta en nyt. Vai valmuska, mutta en nyt sitä lähde sitä keräämään enkä tunnistusta sen tarkemmin tekemään. Alueena tää on niin tosi hieno. Maastona. Otollisen oloinen kasvualusta. Mutta onko tää kerätty? Niin. Vähän näyttäisi kyllä tällaiselta, että täällä on niinku myllerretty. Myllerretty ihan sikana suorastaan. Onko tuo joku eläimenkolva? Onko tuossa käynyt joku hippiäinen? Nyt on niinku se hauskin vaihe tässä sienestämisessä. Hetki juuri ennen sitä, kun niitä sieniä löytää. Ja ne päivät, kun ei löydä, niin voi vettä ottaa patsi. On niitäkin. Tänään ei ole sen. En usko. En usko. Da-da-da-da-da-da. Siitä vähän juurakon yli. Ja paikkaan parempaan, eli tähän suuntaan. Joko mä oon ne suppilovahverot tähän tallonut. Suppilovahvero on vissiin viimeisimpiä näistä vahverolaikkeista, mitä mä sit löysin. Muistan edelleen hienosti sen kerran, kun etsin kuumeisesti niitä viikkotolkulla. Ja yhdessä rinteessä sitten kaatosin pikkusen horjohin siihen polulle. Ja sitten mä rupesin katsoa, että siinähän niitä. Vähän niinku tässäkin. Siinähän niitä. Kuka näkee? Tässä on itse asiassa aika paljon, kun rupeaa katsomaan. Tuossa. Ja hyvän näköisiä. Ja tuollakin jatkaa kasvumista. Tälleen mä teen yleensä, kun mä rupean tekemään paikannuslöytöjä, niin mä vähän niinku rauhoitan itteeni, että mä lähden heti kerään, että mä vaan yritän katsoa tämän alueen, missä on. Että mä niitä samalla tallaa kaikki paskaksi mennessäni. Mutta tässä on niinku oikein hienosti nyt. Mä luulen, että tästä on hyvä suunta lähteä keräilemään. Saanko mä ton kameran silleen hienosti? Täältähän näitä. Varmaan täällä. Suppilovahveri on. Ja hänellä tossa kaveri. Ja siinä, jos joku kaipaa tunnistamiseen apua, niin tässä hyvä esimerkki näistä. Ja on myöskin nyt ihan hyvän kokoisia. Näitä ihan pieniä. Ei kannata varmaan ottaa, kun ne siinä kasvaa sitten lisää. Ja sitten toisaalta ei niitä huonoksi menneitäkään kannata ottaa, mutta nämä lähtee mukaan. Tossa on tommoista hyvää kasvustoa niistä ja kun äsken katsoin, niin täällä rupeaa tulee hienosti komeita. Tää on mun mielestä niinku tosi hyvän näköinen. Tosi hyvän näköinen siellä. Ja se on kuivattuna hyvä. Nyt kun mä syön vähän vähemmän, niin en mä näitä jaksakaan kaikkia syödä, mitä mä oon tässä tänä kesänä tai syksynä joutunut keräilemään, mutta kuivuriin nämä menee. Vaikka ei sinne kuivuriin toki ihan loputtomasti mahu sitä tavaraa, kun nyt jos itselläni on siellä, no ei nyt varmaan kiloa ihan ole vielä. Mutta sit on itse asiassa tosi paljon, ei ole ikinä ollut näin paljon sieniä.
valmistaminen näistä tietysti, jos haluaa ruuaksi tehdä ja saman tien ruveta syömään, niin ei näille tarvi mitään muuta tehdä kuin pannulla vaan. Ja näissä vahverolaikkeissa on sellainen, että toi niinku nää suppilovahverot ja mustatorvisienet, niin nää on sen verran kuivia. Tai näissä ei oo sitä vettä sitten kuitenkaan niin hirveästi. Niin nää on niinku paistamiseen tosi hyviä. Toi kanttarelli, niin se on taas just sen verran tai siinä on niin paljon sitä massaa, se imasee niin paljon sitä vettä. Täällä muuten näkee, että täällä on puukko käynyt heilumassa, jonkun muun puukko kuin minun. Varret on tosta tolleen töröttämässä leikattu. Tai voisi olla munkin puukko aikaisemmin, en tiedä. Otetaan nyt tuostakin ja jäi vähän varttakin pois. Toi on niinkö hyvän näköinen sieni. Vähän toiselta puolelta rinnettä. Sieltä tulee tällaista. Onko yksittäinen? Hyvän näköinen yksittäinen. Hyvän näköinen yksilö. Valio yksilö. Siitä. Noin. Edelleenkin jos sais pidettyä sen, että jaksais niin hyvin perkainen tuohon koriin, ettei tarvitsisi kotona enää perkaa, niin se olisi niinku loistava homma. Onkohan nää kaverit tässä kuivunut jo sen verran, että nää on mennyt huonoksi? No ei. Vähän on toi väri vaan tuollain haljakka. Aika jännä. Jos mä äsken sanoin, että suoraan kuivuriin, niin kyllä mä itse asiassa nää avaan, että kotona kun mä sitten näitä rupean sinne kuivuriin asetteleen, niin mä halkasen nääkin. Kyllä sieltä on jotain veijaria löytyy, ketä en välttämättä halua syödä sitten. Tai mäkin oon vähän ajatellut, että mä näitä rupean joululahjaksi jakaa näitä kuivutettuja sieniitä sit sukulaisille. Ihan vaan kiusaksi. No tietenkin vaan niille, ketkä sienistä tykkää. Nyt heti perun puheen niin otin tuosta tommosen pienen. Joskus on ollut niin pientä kaikki, mitä on ollut saataville, että pakko ne on ollut ottaa pienemmäkin. Mutta tosiaan niitä lääniä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, hienoja sieniä. Tässä näin. Suppilovahveroita. Mut sitten loppuu. Ei niitä tästä selän takana enää olekaan. Hyvin tuollainen paikallinen esiintymä. Ja mäkin oon itse asiassa tämän saman spoton nyt 2 kertaa. Mutta kerätään nää. Ja sitten taas matka jatkuu. Nyt on ton verran tossa laarin pohjalla vähän lehtiä keksinyt. Mitä on mahdollista? Kai ne sit tippuu sinne. Mut mitäs täältä sit löytyis muuta? Löytyisikö täältä mitä? Sienen haluan. Haluan sienen saada tästä. Okei, semmoinen komea keltainen, hemmetin iso kanttarelli, mikä paistaa tuosta yhtäkkiä puun takaa. Pilkottaa se vaan kämmenen kokoinen ja isompi, niin se on niinku kiva löytää. Mutta onko kanttarellienkin aika vähän nyt sit ohi? Kyllähän mä tiedän, että niitä tulee vielä joulukuussa. Itekin joskus hakenut ihan myöhään jo talvella, mutta
Onks ne vähän vähenemään päin? No mulla on kyllä tietysti kerätty taas. Mä kehun täällä. Mä oon kerännyt tietenkin joo. Olen kerännyt tämän vuoden tarpeet ja varmaan ensi vuodenkin tarpeet. Ensi vuodenkin joululahjaksi niistä riittää, mutta nää on kyllä kivoja nää muutkin siellä. Tai sit vois, jos olisi aikaa enempi, niin vois ottaa ja perehtyä muihinkin laikkeisiin lisää.